Tää on salamalla sitten. Ja taustalta saattaa kuulua vähän ääniä, mutta älkää välittäkö. Mä oon siis saanut uusia petsejä, mutta mä oon jo avannut ne. Ekaksi mä sain tämmösen taustan. Mä oon avannut jo nää siis. Ja sitten eka mä haluaisin niin kun näyttää kaikki tavarat ja sit vasta petsit. Sitten tässä tulee, mä sain tämmösen kakun. Tämmösen. Sen päällä on tämmönen, mä kiinnitin sen päälle tämmösen hauskan muffinsijutun, jonka voi laittaa semmoseen reikäpetsoppejen päähän. Sitten mä sain tämmösen penkin. Tää on siis mun eka LPS-puistopenkki. Vähän ihana. Mä oon kiinnitellyt siis näihin vähän tarroja, kun mä sain sen pakkauksen mukaan tarroja, mutta mä halusin tuhlata. Ja sitten tämmönen piirtelö. Ja tämmönen limu. Ja toinen tämmönen limu. Ja tämmönen jätski. Siis mulla olisi ollut täällä semmonen liilalusikko, mutta mä en tiedä mihin mä panin sen. Mulla on niin paljon petsejä. Siis sitten hetki. Sitten tämmönen jätski. Sitten mun lemppari. Tämmönen jätskiauto. Tässäkin on tämmönen muffin juttu. Kiinnitin tätä. Tämmönen jätskiauto. Sitten tästä saa otettua, pikku hetki, tän pois, tän jätskijutun, ja sitten tästä jätskijutusta saa otettua ton tikun pois, niinku hetki, näin, eli näitä voi käyttää ostoskärryyn. Sitten tämmönen kassi. Eli tämmönen kassi. Sitten pari juttua vielä. Tämmönen tikkari. Näkyy vähän huonosti. No, ja sitten vielä tämmönen muffinssiteline. Sitten tää on hauska, kun tätä saa pyöritettyä. Ja sitten mulla on vielä kaksi semmoista tämmöstä, mutta ei vaan tämmösiä muffinsseja, vaan semmosia eri. Ja sit tulee noi itse petsit. Eli tässä on tämmönen lahjapaketti. Mulla olisi ollut semmonen jätski, mut kun mä hukkasin sen. Sitten tämmönen pikkilahjapaketti. Ja sitten nämä muffinit oli siis tämmösiä. Eka tämmönen kuoruten muffini. Sitten tämmönen muffini, missä on hetki. Tämmönen kirsikka. Ja sitten nämä itse petsit. Ensimmäinen. Tää on ihana. Tää on niin söpö. Niin ihana. Tää on tämmönen lintu. Eli nää
on tämmöisiä reikäpetsejä, että niihin voi laittaa vaikka tämän lahjapaketin tähän päähän. Mutta tälle tyypille on tarkoitettu tää tikkari. Kato, kun tääkin on tämmönen. Niin tää tikkari tän käteen. Omituinen otus. Mä en saa tätä tikkaria sin käteen. Ihan sama. On nyt tolleen. Niin tämmönen. Sitten tuolla on LPS-merkki. Se on tommonen outo LPS-merkki. Sitten tässä on tämmönen häntä ja reikä. Tommonen pikku reikä, että niinku tänne mahtuu joku niinku tämmönen tikkari. Sitten toinen petsi. Se on tämmönen jääkarhu. Tää on mun toka tämmönen jääkarhu. Mulla on yksi tämmönen. Ja mä voin näyttää sen, jos tarvii. No, se nyt on tässä. Tämmönen. Sillä on tommonen tassumerkki tossa nahassa. Sitten tämmönen iso reilu reikä. Ja LPS tuolla. Joten tääkin on reikäpetsi siis, joten no mä yritän etsiä kai sitä lusikkaa nyt. Ja jos mä löydän sen, niin mä voin näyttää sen. Pitää sit sanoa kai. Mä löysin tän lusikan. Se on niinku tämmönen pikkulusikka ja sit se laitetaan tähän jatskiin. Mä myös sanon jatskiin. Okei, siis kaikki tässä tällä kertaa. Tää on niinku ehkä mun yksi ekoista videoista, koska mä oon vasta aloittelija iten. Jos tykkäätte, niin peukuttakaa ja tilatkaa. Ai niin siis tilatkaa. Tietty ja muuten. Ouch.